Kiinnostaisiko sua aloittaa practical ammunta, mutta sulla ei ole mitään hajua mistä aloittaa? Tällä videolla mä käyn läpi, miten aloitetaan practical ammunta. Mennään kattoo. Tässä videossa mä kerron, miten practical ammunnan voi aloittaa. Mä teen tämän videon sen takia, koska silloin kun mä aloitin, niin siitä ei löytynyt oikeastaan materiaalia netistä, joten tässä tulee. Hypätään suoraan asiaan. No mikä se IPSC on? Eli International Practical Shooting Confederation on ampumaurheilulaji. Laji keskittyy 3 asiaan: tarkkuuteen, nopeuteen ja päättelykykyyn. Tavoitteena on ampua rata mahdollisimman nopeasti, mahdollisimman tarkasti ja ennen kaikkea turvallisesti. Radat vaihtelee aina, koskaan ei oikeastaan ammuta samaa rataa uudestaan. Ampuja liikkuu, vaihtaa asentoa ja tekee päätöksiä oikeastaan ihan koko ajan. Laji vaatii fyysistä että henkistä keskittymistä. Practicalissa on paljon eri luokkia ja varustetasoja. Sieltä löytyy varmasti jokaiselle oma paikka. No miten se practical ammunta sitten aloitetaan? Se ei ole niin vaikeaa kuin voisi luulla. Ihan ensimmäinen askel on liittyä johonkin ampumaseuraan, joka järjestää kyseistä lajia. Tässä ruudulla te näette listaa seuroista, mitkä järjestää tätä practical ammuntaa. Linkki listaan löytyy tuosta alhaalta kuvauksesta. Sitten kun sä löydät itselle sopivan seuran, niin ota sinne yhteyttä ja kysy, että kuinka mä pääsen osallistumaan näihin tapahtumiin. Nyt kannattaa huomioida, että kisoihin ei pääse, ellei sä ole käynyt turvallisen ampujan kurssia. Yleensä nämä seurat järjestää näitä turvallisen ampujan kursseja ja sieltä kautta sä saat sitten sen pätevyyden osallistua näihin kisoihin. Turvallisen ampujan kurssilla käydään lajin säännöt, turvallisuus ja perusampumataidot. Sen läpikäytyä saa itsellänsä turvallisen ampujan merkin ja sen jälkeen sä pystyt osallistumaan noihin kisoihin. Toinen asia, mitä sun pitää hommata, on vakuutukset. Että mitä varusteisiin tulee, niin sulla ei oikeastaan tarvii olla mitään. Mutta mä suosittelen ihan ensimmäisen hankkiin ampujan lasit ja kuulosuojaimet. Ihan tärkeintä on asenne ja halu oppia. Varusteet ja taito sitten kehittyy sitä mukaan, mitä enemmän sä harrastat. No mitäs mä sitten aloitin? Silloin kun mä itse aloitin, niin mä etin ampumaseuraa aika pitkään, koska niitä ei jostain syystä ollut siinä alueella, missä mä asuin ennen. Lopulta mä löysin sitten seuran, mikä just aloitti toimintaansa. Mä olin ensimmäisten joukossa siellä sitten. Sen seuran nettisivulta mä sitten löysin jäsenhakemuksen. Mä täytin sen ja maksoin liittymismaksun. Ei siinä sitten kauan mennyt, kun sähköpostiin tuli linkki, mistä mä pääsin sitten tapahtumakalenteriin ja sieltä kautta ilmoittautumaan ensimmäiseen tapahtumaan. Silloin kun mä ensimmäisen kerran menin, niin mulla ei ollut ampumavyötä, ei koteloa, ei lipastaskuja, ei siis oikeastaan mitään. Ainut mitä mulla oli mukana oli mun kuulosuojaimet ja ampumalasit. No miten mä sitten toimin siellä ensimmäisellä kerralla kun mä menin? No yksinkertaisesti mä otin seuran laina-aseet ja sitten tapahtumapäivänä, niin, koska mulla ei ollut koteloa eikä vyötä eikä mitään, niin mulla oli ase pöydällä. Mä nostin sen aseen siitä ja sitten tein ne ampumasuoritukset. Täytyy kyllä sanoa, että se oli kieltämättä vähän haastavaa, mutta mä päätin heti ensimmäisellä kerralla, että mä hankin heti sen vyön seuraavaa treeniä varten. No sit mä halusin kysyä tältä kouluttajalta, että mitä mun kannattaa hankkia tähän seuraavaan treeniin, niin hän sanoi suoraan, että se vyö, se on tärkeä, siihen lipastaskut, vähintään 3 kappaletta ja pistoolikotelon, mihin sopii sitten seuran tarjoama laina-ase. Laina-aseena mä oon käyttänyt Setsetan Shadow 2 ja multa löytyykin tuo kotelo siihen sille aseelle tarkoitettuna. Näillä varusteilla mä pääsin hyvin alkuun ja tässä sitä mennään. Sitten kun mä olin käynyt muutamissa harjoituksissa, niin mä aloin ymmärtää miten se laji toimii. Alussa mä harjoittelin ihan perusasioita. Turvallisuutta, aseenkäsittelyä, ampuma-asentoja ja latauksia. Toistot on oppimisen perusta. Sitten pikkuhiljaa mä rupesinkin osallistumaan noihin seuran sisäisiin kisoihin, mitkä tässä tapauksessa on viikkokisoja. Ja tässä kohtaa mä nyt menen tällä hetkellä. No mitä mulla nyt on sitten seuraavaksi, mikä tulee sitten teillekin tässä kohtaa aiheiseksi, niin on kerätä niitä ampumapäiviä. Sä tarvitset 5 ampumakertaa aina vuoden sisään, kun sä lähdet hakemaan sun omia aselupia. Muista aina ottaa allekirjoitukset jokaisesta ampumakerrasta
ja merkittää, että millä sä oot ampunut, millä kaliberilla. Ota ne kaikki ylös. Niin sitten kun poliisi kysyy sulta näitä, niin sulla on ne näyttää. Seuralta sä saat todistuksen siihen seuraan kuulumisesta, mikä on sitten perusta myös näille aselupien saamiselle. Sitten kun tää on mulle ajankohtaista, niin me voidaan sitten erillisessä videossa käydä tarkemmin läpi, että miten sitä aselupaa oikeasti haetaan. Pistooliin sulla pitää olla harrastuneisuutta 2 vuotta, kivääriin vuosi. Et pistooliin tulee yhteensä 10 kertaa, kun sä käyt, ja ne pitää olla tasaisin väliajoin. Ei silleen, että sä käyt vuoden lopussa 5 päivänä putkeen ampumassa, vaan ne pitää olla tasaisin väliajoin. Ne ampumakerrat, että se on hyväksyttävää. No mitä sitten praktikaalisesti yleisimmin kysytään? Mä voin vastata teille. Tarvitaanko oma ase, kun aloittaa? Ei tarvitse. Käytä lainavarusteita, mitä seuralla on sulle antaa. Se ei maksa paljon. Onko practical vaarallista? Ei ole niin kauan, kun sä noudatat turvallista aseenkäsittelyä ja sääntöjä. Onko tämä sitten armeijahenkisille vai koviksille? No ei oikeastaan kummallekaan. Kyseessä on urheilulaji niin kuin mikä tahansa. Jotkut juoksee 100 metriä, jotkut menee seiväshyppyä, jotkut harrastaa jääkiekkoa. Tää on urheilulaji, siinä missä muutkin. Miten hyvä pitää olla ennen kuin osallistuu? Ei sun oikeastaan tarvitse tietää yhtään mitään. Sun ei edes tarvinnut koskaan ampua aseella, että sä voit liittyä tonne. Siellä ne harjoitukset tulee. Paljonko tämä sitten maksaa? Tässä kohtaa me voitaisiin hypätä mun varusteisiin. Katsotaan mitä mulla on. Ja mä voin kertoa vähän hintoja sitten. Niin lähdetään katsoa mitä tää laji sitten oikeasti maksaa. Tässä on ne varusteet oikeastaan millä mä aloitin. Vyö, kaikkineen päivineen koteloineen, lipastaskuineen, maksaa noin 240 €. No nämä kuulosuojaimet maksaa noin 200 €. Mutta sulla ei tarvi olla näin kalliita kuulosuojaimia, kun sä menet ensimmäisen kerran. Sitten mulla on ampujalasit. Nämä on ihan jonkun 10 €. Mutta pitää edes vähän turvaa silmille. Tämän kalliimpaa settiä sä et tarvi. Ainut mitä tähän tulee lisäksi on oikeastaan ihan sama minkälainen paita, T-paita. Mä tykkään itse pitää tämmöistä teknistä kauluspaitaa, kun mä ammun. Ja sitten housuista, niin pitää olla semmoiset housut, missä on vyölenkit. Mennään katsomaan tuolta netistä, että minkälaiset housut sitten tähän hommaan sopis. Käydään samalla katsomassa myös, minkä hintaisia nämä vyöt on ja kuulosuojaimet ja kaikki. No niin, terve täältä tietokoneelta. Tässä olisi tämmöiset varustelekontaktiset farkut. Nämä on tosi hyvä lisä niin kuin varusteisiin, koska näissä on nämä vyölenkit ja nämä on tämmöiset stretch-malliset. Nämä on tosi hyvä. Tässä on myös tämmöiset reisitaskuhousut. Näistä löytyy myös vyölenkit ja niin kuin nämä tosiaan toi alusvyö, niin nämä sopii oikein hyvin practical ammuntaan. Sitten kummille kelelle tämmöiset shortsit on erittäin hyvä valinta. Niistä löytyy myös vyölenkit. Ja mennään katsomaan noita paitoja. Tässä on tämmöinen ihan perus T-paita. Nämä on oikein hyvä valinta, kun on lämmintä tai sisälle ampumaan. Sitten nämä pitkähiäiset on myös oikein hyvä valinta. Niin kuin huomaat, jos se paita on semmoinen, minkä saa pistettyä housujen sisään nätisti, niin se on oikein hyvä. Älkää ostako tämmöisiä maastokuviollisia taistelupaitoja ja housuja. Näitä ei yleensä katsota practical ammunnassa hyvällä. Tää ei ole SRAta, tää on practicalia. Tässä näin on nämä varusteet, mitä mulla on. Tässä on tää CR Speedin peltti. Se on 65 €. Ei mikään ihmeellinen. Siihen 3 kappaletta CR Speedin lipaskoteloita ja ne on 42 € kappale. Se pistoolikotelo, tässä on tää mun Security Shadow 2 pistoolikotelo ja se on 62 €. Tää on toiminut oikein hyvin mulla, että pistoolin saa nopeasti siitä vedettyä ja sitä saa muokattua mukavasti. Ja tässä on tää pistooli. Sitten kuulosuojaimista, niin ne voi olla vaikka tämmöiset kuulevat kuulosuojaimet tai sitten voi olla ihan perusmalliset semmoiset halavat. Sitten nämä Swordinit on mun lemppari kuulosuojaimet. Nämä toimii oikein hyvin IPS:hen. Eli jos practical ammunta kiinnostaa, kannattaa ottaa nämä vinkit haltuun ja mennä rohkeasti vaan ilmoittautuu näille tapahtumiin, liittyy jäseneksi näihin ampumaseuroihin. Sieltä kautta te pääsette mukaan tähän. Kiitos kun katselit videon. Toivottavasti päästään pian kuvaamaan noita practical ammuntoja heti kun mä saan semmoisen kameran, millä mä pystyn niitä kuvaamaan. Tai ehkä mä saan luvan käydä siellä meidän radalla ampumassa ja kuvaamassa samalla. Ei muuta kuin practicalin mukaan ja se on mukava, monipuolinen harrastus. Suosittelen lämpimästi. Sieltä saa
mitä useimmat meistä todennäköisesti hakee. Nähdään seuraavassa videossa ja pitäkää huolta teidän työkaluista ja harjoitelkaa usein. Moikka!